Kuitenkin PS-tiimi nostamaan joukkoja. Keskustaa pallon taka-alueelle. Siinä olisi paikka. Vielä hassuttaa. Tuleeko veto lopulta? Sieltä tulee keskelle. Pommi! Tällä kulmaa kuin hyvänä aika. Mikä kolme. Aivan mielettömän upea veto Pitsindolta. Laitapakki ei säästele tänään. Ruhtia. Ruhti on kuivaa ja sitä tuhlataan. Huhhuh. Jostain 20 metristä Mika Hylänen on yllätetty. 8-0 peliä on Hilalla tällä. Tällä kaudella on ollut yöllä, mutta nyt se pukki sitten katkeaa. Shokki on ollut tähän alkuun. Tällä Tammelan yleensä tuhatpäinen yleensä. Tuhat ihmiset paikan päällä, mutta takia hiljaa. Siinä ratkaisuna on liukastuu ratkaisuvaa hetkellä. Milo Saarit saapuu peikkomakosta, sitten puhuu. Sitten puhuu sieltä sellainen pyssy Pitsindolta, että otsat poikaa. Ei ihmeessä kaverilla hyvyydettä. Tässä on kauden puolivälin throw.